Terveiset Nummisista, koirametsästä. Täällä on me ollaan juhannusaattoa täällä viettämässä. Onko Martti kivaa? Mitä Simo? Onko kivaa? Varsinaisen koirametsän lisäksi täällä on tällainen hajuosasto, tai tämmönen etsintä, mikä sitä virallisesti, hajutyöskentelyalue. Olen katsomassa. Eli tämän idea on se, että tänne laitetaan erilaisia herkkupaloja tänne jemmaan. Ja nyt nuo koirat on ihan liekeissä yrittää etsiä niitä, kun siellä ei ole vielä niitä mä olen laittanut. Eli täällä on erilaisia jemmoja, mihin niitä voi laittaa. Mulla on tossa herkkuja mukana, niin mä laitan niitä kohta tänne sitten pojille. Ne tietää sen, ne muistaa, kun me ollaan käyty täällä. Niin yleensä kun ne on vähän aikaa tuolla juoksennellut, niin sitten ne alkaa tuijottaa tätä paikkaa ja odottaa, että koska me laitetaan ne herkut tänne. Tulimestari on laittanut tulet jo tänne. Martti vähän jännittävät nyt. Tölkit siellä. Mä aikanaan löysin tämän koirametsän sillä tavalla, että tykkäsin noiden mun koirien kanssa käydä koirapuistossa, koska ne on tosi kovia juoksemaan. Ja kerran kävi sitten semmonen tylsä juttu, että semmonen koira puri toista. Mä huomasin sen vasta kotona, että sillä on reikä selässä ja siitä tuli sitten monen 100 euron eläinlääkärikulut, niin sen jälkeen tämän löysin tämän paikan ja ollaan käyty sitten täällä. Aina etenkin kesällä muutaman kerran kesässä. Ja talvisinkin on joskus käyty. Toki noitten karvattomien kanssa, niin se talvena ulkona liikkuminen on vähän haastavaa. Mutta joo, tää on kiva vaihtoehto. Jos ei ole mahdollisuutta koiria niin juoksuttaa muuten vapaana, niin tää on tosiaan eläinkuusikko nimeltään